Eli kieli vaihtui takaisin suomeksi, pari suomenkielistä settiä tässä, kunnes taas vaihdamme englantia. Aika muista globalisaatio kieli kylpyä tässä MTV Live Stageillä Nordic Business Forumissa. Ideana puhua kasvukeskuksista maan menestystekijöinä. Ja nyt väitetään ainakin niin, että Suomen niin kuin talouden aktiviteetti keskittyy tulevaisuudessa 10 kasvukeskukseen tässä maassa. On listattu Helsinki, Tampere, Turku, Oulu, Lahti, Jyväskylä, Kuopio, Seinäjoki, Vaasa ja Hämeenlinna. Katsotaan, pitääkö tämä paikkaansa ja mitä siitä syntyy. Meillä on Timo Koivisto, kaupunginjohtaja Jyväskylästä, Jussi Pajunen Helsingistä ja sitten Jaakko Salminen edustaa taas hallituksen puheenjohtajana FIBAN, eli Finnish Business Angel Network, eli enkelisijoittajien suomalaista järjestöä, kattojärjestöä, millä nimellä just halutaan sanoa. Aloitetaan ensin tuosta listauksesta. Onko se provosoiva vai onko se tarkka? Ovatko nämä nyt ne 10 on aidosti moottoria Suomessa? Mitä sanoo kaupunginjohtajat? No, en ole ihan varma, onko se ihan annettua, että ne on nimenomaan nämä kaupungit, mutta ei ole ihan väärä lista kuitenkin. No ei ole, kyllä se hyvin lähellä on. Ja kyllähän toi kaupungistuminen, niin kuin totesit, niin kyllähän se on fakta, että aika lailla virallisen arvion mukaan, niin vuoteen 2050 mennessä 7 suurimmalle kaupunkiseudulle tulee 1 000 000 asukasta lisää. Helsinkiin niistä puolet, mutta näihin loppuun se loppupuolet rakentamisesta suurille kaupunkiseudulle seuraavan 10 vuoden kuluessa, siis asuntorakentamisesta, suuntautuu 90%. Että kyllä tämä kaupungistuminen on tosiasia ja kyllä kaupungit on tämän maan kasvun vetureita, tai itse asiassa ne ihmiset ja yritykset, jotka näissä kaupungeissa toimii. Ei me kaupungit organisaatioina olla niin kauhean tärkeitä. Jussi Pajunen, Helsingin, suuren Helsingin perspektiivistä, niin pitäisikö listan olla vielä pienempi? Onko tämä liian kattava lista, nämä 10 aluetta kaupunkeja? Ensinkin kannattaa ottaa kansainvälinen näkökulma, että maailma kaupungistuu kokonaisuutena. Tänä päivänä suuret kaupungit kasvavat, se on yleinen trendi. Pohjoismaiset pääkaupungit kasvavat, kaikki ehkä keskimääräistä enemmän kuin Euroopassa yleensä. Tämä on asia ja ilmiö, joka meille itsellekin on tullut. Tietenkin sitten jokainen oma kaupunkiseutu jollain tavalla itse ratkaisee sen oman kehityksensä. Että se on eräänlainen kombinaatio siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia yrityselämällä on, minkälainen koulutusjärjestelmä on, minkälaisia julkisia päätöksiä tehdään. Mutta että kun yleinen trendi on kasvava, niin silloin on helpompi panostaa siihen. Ja kyllähän jos suomalaista niin kuin kehitystä katsoo historiankin valossa se, niin että jos me haluamme menestyä, niin kyllä meidän on ymmärrettävä se, että kasvun luontaisin ympäristö on kaupunkikeskukset. Mutta sitten tässä vähän provosoinen kysyn, että onko nyt niin, että Helsingin perspektiivistä katsoo, niin onko tämä lista jopa liian kattava? Onko Suomessa todellisia kasvukeskuksia oikeasti niin kuin tulevaisuudessa vähemmän kuin nämä 10? En ole oikea henkilö sanoa sitä, että kun Helsingin näkökulmasta katsoo, niin meidän niin kuin kilpailukenttä on kansainvälinen. Että Helsinki kun benchmarkkaa kaupunkia, se on pohjoismaisia pääkaupunkia, Tallinna, Pietari, Euroopan kaupunkeja. Ja sieltä oikeastaan sitten, jos miettii, että mistä uusi kasvu kaupunkeihin tulee, niin kysymys on siitä, että kuinka paljon yritykset etabloituu. Ensisijaisesti kun ne etabloituu, niin se tulee pääkaupunkiseudulle, sitten monesti Oulu, Tampere, Turku ja muut kaupungit. Ja tämä on se luontainen virta. Helsingin seutuhan on tietenkin jo noin kolmannes koko Suomesta, tai bruttokansantuotteessa vähän ylikin. Tämä on kehitys, mutta sitten kun mietitään Suomen näkökulmasta, niin kannattaa ymmärtää se, että ei voi olla niin, että joku yksittäinen kaupunki tai kaupungit menestyisivät, vaan kyllä se sitten pitää heijastua koko Suomeen. Ja tämä meidän pitää ymmärtää kasvukeskuksissa. Jussia voi kompata ihan niin kuin Jyväskylänkin näkökulmasta, että se on tärkeää, että Helsinki pärjää näille kansainvälisille metropoloille. Se on ihan välttämätöntä myös Jyväskylän kaltaiselle kaupungille, että me ei kyllä todellakaan kadehdita niitä investointeja, satsauksia, joita esimerkiksi valtio tekee tänne pääkaupunkiseudulle. Ne on välttämättömiä koko maan kehittymiseksi. Eli kun mennään Jaakkoon, niin lyhyesti vaan, eli kuulostiko tämä siltä, paljastuuko vähän läpi, että Suomessa tällä hetkellä niin kun ei annettaisi tarpeeksi arvoa esimerkiksi niin kuin Helsingin painopisteellä Suomen tulevaisuuden niin kuin veturina? Tietenkin tällä hetkellä Suomi on erittäin isojen päätösten edessä, että meillä on
hirmuisen suuria rakenteellisia kysymyksiä, esimerkiksi tämä sote-aluehallintouudistus, että millä tavalla me rakennamme meidän yhteiskuntaa. Ja siinä jotkut kannanotot eivät välttämättä, tai niin kuin tulee sellainen kuva, että ei ihan olisi ymmärretty sitä, että miten meidän yhteinen kasvu syntyy. Ja tässä mainittiin näitä väestön kasvujakin, niin kyllähän se siis on, että vuoteen 2030 mennessä niin pääkaupunkiseudulla pitäisi olla semmoinen ehkä jopa 1,3 miljoonaa asukasta, kun niitä on 1,1 miljoonaa, niin se on Suomen mittakaavassa isoa kasvua. Ja se, että miten me onnistumme tällaisessa kasvun hallitsemisessa, kun valtaosa uusista kaupunkilaisista ovat maahanmuuttajataustaisia, niin silloin ymmärtää se, että ei pelkästään menestyksen eväät, vaan myöskin se, että millä me tehdään tasapainoista yhteisöä. Ja sitten vielä kolmantena elementtinä on se, että miten me olemme houkuttelevia kansainvälisesti, että miten matkailua, miten tämmöinen hauskan kaupungin konsepti toimii. Helsingissä on aika hyvä niin kuin meininki tällä hetkellä. Helsingissä kasvaa enemmän koska aikaisemmin ja kaikki ne uudet myös kuin viihteellisemmät alueet ja vastaavat, niin Helsinki on aika hyvässä. Kyllä, ja jos ottaa semmoisen 25-30 vuoden perspektiivin, niin meillähän on huikea paradigman muutos tullut siinä, että kun Neuvostoliitto silloin romahti, niin tavallaan niin kuin aivan uusi maailma avautui meille. Helsinki on tällä hetkellä Euroopan suurin kansainvälisten matkustajien matkustajasatama. Ja siihen kun lisää vielä Aasian liikenteen Helsinki-Vantaan lentoasemalla, niin meidän saavutettavuus on aivan erilainen kuin se oli 25-30 vuotta sitten. Meillä on huikea koulutusjärjestelmä pohjana. Niin sitten tämä niin kuin perinteinen toimiva suomalainen yhteiskuntamalli, niin siihen pannaan vähän semmoista sielua ja hauskuutta, ja että täällä on myös kiva olla, niin kuin konsepti on olemassa, että niin kuin kaikki elementit rakentaa huikeata niin kuin uutta suomalaista yhteiskuntamallia, toimintamallia on olemassa, mutta nyt on kysymys siitä, että onko meillä niin kuin viisautta tehdä oikeita päätöksiä kansallisesti. Jos on kaiken kaikkiaan tämä ihan diplomaattinen vastaus, mutta viesti meni perille, ja tosiaan liittyy siihen värin tuomiseen, niin pitää paikkansa, se on myös houkutuskeino, koska niin kuin kirjailija Kati Tervo jossain kolumnissa Helsingin Sanomissa aikoinaan kirjoitti, että kun hän oli nuori, niin kaikki ruoka oli beessin väristä, beigeä. Sekin on niinku, tämä ehkä toimii symbolina tälle positiiviselle kehitykselle sinänsä. Jaakko Salminen, päästään sinut irti tässä myös. Eli Fibanin enkelisijoittajien edustajana, sehän liittyy enemmän nyt startuppeihin ja vastaan, mutta niistä nyt paljon, niissä paljon pöhinää niiden ympärillä ja toivotaan myös uutta Suomen niinkun ei yhtä isoa Nokiaa, vaan monta pientä uutta, jotka niin alkaa Suomen veturina toimimaan. Niin miten sinä näet tämän startup-bisneksen suhteessa näihin kasvukeskuksiin? Onko se niin, että täällä näissä se syntyy siis ainoastaan? Ja kyllä se käytännössä syntyy. Kasvukeskukset on aina ollut kautta historian, ei ainoastaan Suomessa, vaan kaikkialla uusien asioiden tuojia yhteiskuntaan, niin kulttuuristen kuin sosiaalisten kuin taloudellistenkin. Ja tässä nyt hyvä esimerkki on se, että silloin 2009 Helsingin aalto-yliopistossa perustettiin opiskelijoiden yrittäjyysyhteisö, joka lähti vähän niin kuin kulovalkean tavoin leviämään kaikkiin muihinkin yliopistokaupunkeihin. Tämä muutos on ollut oikeastaan se kaikkein suurin, sanotaan kulttuurinen muutos, jolla oikeasti tehdään Suomi 2.0. Ja ei sellaista olisi käytännössä voinut lähteä liikkeelle missään muualla kuin riittävissä kasvukeskittymissä, jossa on yliopistoja ja muutakin ekosysteemiä. Siellä on ajatuksia, rahaa, ihmisiä, infrastruktuuria, kaikki juuri nämä tarvittavat näin fundamentit. Täsmälleen. Koko se ekosysteemi, mikä tarvitaan siihen, että uudet yritykset pääsee liikkeelle. Siis yksi, mikä pitää muistaa startupeista, on se, että suurin osa niistä kuolee. Esimerkiksi enkeleiden sijoittamista, tai yrityksistä, joihin enkelit sijoittaa, puolet käytännössä menee konkurssiin. Silloin siinä ympärillä täytyy olla sellainen ekosysteemi, joka ensinnäkin auttaa yrityksiä pääsemään niiden ensimmäisten hankalien vaiheiden yli, että ne voi olla siinä toisessa puolikkaassa, joka selviytyy. Ja sitten ne, ketkä ei selviydy, niin ne löytää kuitenkin nämä resurssit ja henkilöt etenkin löytää uudet paikat, missä yrittää uudestaan mennä toisiin yrityksiin sisään. Ja vähän sitä kulttuuri Suomen, että on, niin kuin, on ok saada epäonnistua. Se on osa sitä, kyllä. Olisi myös niin kuin sitä energiaa ja voimaa ja intoa nousta uudestaan sieltä. Ja vähän semmoinen amerikkalainen niin kuin ajatusmalli kuitenkin siitä, että se epäonnistuminen ei ole niin hirveän suuri kuolemansynti, jonka jälkeen voi sitten haudata itsensä. Se on tärkeä elementti. Toinen tärkeä elementti on sitten se, että kasvukeskukset vetää puoleensa esimerkiksi ulkomaisia osaajia. Ja kaiken tällaisten ristinpölytys
tällaista asioita, ristiinpölytys on se tärkeä tekijä, jolla aidosti innovaatiot tuodaan markkinoille. No, mutta sieltä sun näkökulmasta, niin kun tässä on puhuttu myös siitä, että Suomi on aika voimakkaasti tällainen säädösten jonkun mittauksen mukaan niin kuin EU-maista kaikkien säädellyin. Ja se näkyy muun muassa, on arvosteltu, että näkyy myös kaupunkien kuvassa, mitä saa terasseja laittaa ja minkälaisia tapahtumia ja saako ilman tosi tiukkaa hygieniaseulaa yhtäkkiä myydä pop-up hengessä vaikka glögiä turisteille vuodenvaihteessa. Niin onko, aloitetaan Jaakosta ensin, että onko sinulla se näkemys, että tässä on vähän jotain pullonkaulaa vielä? Jossain määrin on pullonkaulaa. Suomi on aika hyvässä tilanteessa kyllä, mutta oikeastaan se kaikkein hankalin poliitikkojen kannalta varsinkin on varmasti se, että nämä asiat syntyy parhaiten silloin, kun niihin ei kauheasti kosketa. Ei lähdetä valitsemaan voittajia tai ohjaamaan asioita johonkin tiettyyn suuntaan, vaan luodaan vain edellytykset ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ja se on oikeastaan se pääperiaate, missä kaikki sääntely ja lait ja säädökset pitäisi tehdä. Ja onko Suomen kaupungissa edellytykset, ovatko ne hyvät siis kuitenkin, että ei ole liikaa esteitä ja sääntelyä, jos miettii yrittäjien, kasvuyrittäjien? Kyllä se vaikuttaa. Jussi, on esitetty kuitenkin kritiikkiä sitä kohtaa, että just Helsingissäkin, että kun nämä kaikki säädökset tässä edessä, niin miksi me ei saada laittaa tonne terästä, miksi me ei saada tuolla pistää kiskaa pystyä vastaan. Miten sä vastaat siihen yleiseen semmoiseen näkökulmaan, että säädellään Suomessa ja Helsingissä liikaa? Niin, siis se on totta, että jos katsoo historiallisesti, niin meillähän on niin kuin sääntelyn historia. Ja olet itsekin taustainen siis. Niin jos me haluamme menestyä, niin uskon vahvasti kaupunkikonseptiin, joka kaupunki on mahdollistaja. Ja se tarkoittaa sallivuutta. Tietenkin laillisissa puitteissa meidän pitää aina toimia, mutta mahdollistava kaupunki on se, joka ei valitse voittajia ja häviäjiä, vaan se antaa kaikille mahdollisuuden ja siitä syntyy uutta yritystoimintaa. Jos tällä hetkellä katsoo niin kuin Helsingin kaupungin ja pääkaupunkiseudun näkökulmasta kolme keskeistä niin kuin elinkeinoelämän driveria, niin siellä on rakentaminen, siellä on matkailu ja sitten erittäin mielenkiintoisena startup-yritystoiminta. Me avattiin Marian startup-keskus juuri ja se näyttäisi olevan huikea menestys. Meillä on suurin yksittäinen yhteisöveron maksaja Helsingissä, niin on, voi sanoa edelleenkin startup-yritys, että 10 vuotta sitten ei tainnut olla olemassa. Eli se niin kuin pitää muistaa, että pitää olla perinteistä teollisuutta, pitää niin kuin elinkeinoelämän rattaat toimia, mutta tarvitaan driverit, keihänkärjet, jotka vetävät koko yhteisöä eteenpäin ja jotka toimivat meidän tämmöisenä kansainvälisenä käyntikortteina siitä, että kun ihmiset kysyvät, mitä erilaista meillä on kuin muualla, niin nämä ovat niitä. Ja ex-rovio Peter Westerbackhan lanseerasi, hän sanoi jo, että Slush ja kaikki kasvuyritykset, tämä toiminta, Helsinki, Keilaniemi, Akseli, Otaniemi, Akseli, niin tämähän on koko Euraasian niin kuin pääkaupunki, mutta tässä nyt niin kuin tapahtuu. Että tähän pitää niin kuin luottaa, että tosiaan tässä meidän etelärannikolla ja miksei muualla Suomessa myös, mutta muuallakin tapahtuu, mutta että sanotaan Suomenlahden ympäristössä joka tapauksessa, niin on aika paljon ihan aidosti rakentavaa, hyvää, tulevaisuuteen tähtävää. Äskeiseen teemaan vielä saa sen verran tarttua, että onko kaupungeissa tämmöistä, oli kiva kuulla, että kokemukset on positiivisia. Että kyllähän meillä petraamisen varaa on ollut. Kyllähän siellä vielä on ihmisiä, joiden niin kuin pitäisi pystyä kääntämään sitä ajattelua siihen suuntaan, että mahdollistetaan asioita eikä mietitä, miten jonkun voisi sitä. Mutta tämän eteen ollaan ainakin voimakkaasti tehty Jyväskylässä työtä. Jopa niin, että ollaan mietitty sitä, että kaikki kaupungit haluaa tapahtumia. Niiden prosessit ollaan laitettu tosi hyvään kuntoon. Ollaan mietitty jopa sitä, että kun aikaisemmin on ollut lupatoimisto, niin pitäisikö sen nimen olla sallimustoimisto. Että siis tehdään tämmöistä, niin kuin koitetaan saada niitä meidän niin kuin virkamiehiä ja työntekijöitä vähän muuttaa sitä omaa ajattelua, että mitä varten siellä töissä olla. Siellä ei olla sitä kaupunkiorganisaatio varten, vaan nimenomaan me ollaan niitä kuntalaisia, osaavia ihmisiä, yrityksiä varten. Että on siinä varmaan parantamista, mutta kyllä musta tuntuu, että ei tämä varmaan ole ainoastaan Jyväskylässä tajuttu asia, niin kuin Helsingissäkin on ymmärretty, että pakko muuttaa tavoja. Ehkä yrittäjäkään pitäisi olla yrittäjä, vaan kasvattaja tai jotain, siis kelpaisi joku uusi, uusi sana siihenkin. Sekin on vähän niin kuin jotenkin penseä se yrittäjä sanana ehkä. Hei, mutta yksi, kun on puhuttu kasvukeskusten kehityksestä, kaupungistumisesta, kuitenkin meidänkin niin kuin kasvun moottorina, niin kaikki puhuvat rakentamisesta. Että onko se yksi avaintekijöistä, ihan fyysinen siis niin kuin rakentaminen?
Se on ehdottomasti tietysti tärkeää ja itse asiassa kovassa vauhdissa. Meillä esimerkiksi asuntorakentaminen on lupien määrä tuplaantunut viime vuodesta puolessa vuodessa. Se on tosi, että kun niitä nostokurkia on pystyssä, niin sehän on äärimmäisen hyvä juttu. Mutta ehkä se on vielä enemmän kuitenkin jonkinnäköinen seuraus siitä, että asiat toimii. Että Jussi tuossa mainitsi aika monta sellaista vetovoimatekijää. Kyllä niin kuin kaupunkien nykyään, mehän kilpaillaan osaavista ihmisistä. Ne on niitä, jotka sitten tuo niitä yrityksiä sinne Jyväskyläänkin. Toisaalta siellä syntyy näiden osaavien ihmisten ansiosta niitä yrityksiä. Että, jos rakentaminen on toimialana tärkeä, mutta kyllä kaupunkien pitää olla hauskoja, koukuttavia. Meillä pitää olla ne peruspalvelut, turvallisuus kunnossa, mutta ei nykyisille nuorille ihmisille, ei se riitä pelkästään. Siellä pitää olla myös tapahtumia ja kaupunkien pitää olla kivoja. Niin siis jos jatkaa rakentamisesta, niin se, että rakentaminen vetää tällä hetkellä hyvin, niin yksi tekijä on se, että on kasvava väestö, tarvitaan asuntoja ja siihen panostetaan. Sitten toinen merkittävä tekijä, mikä pitää huomioida, että finanssimarkkinoiden tämänhetkinen tilanne on se, että olemme poikkeuksellisessa korkokantatilanteessa ja silloin investoinnit sellaisiin kohteisiin, joilla on tuotto-odotusta pitkällä tähtäyksellä, niin ne on järkeviä. Ja tällä hetkellä niin kuin näyttäisi siltä, että Helsinki eurooppalaisessa vertailussa, erityisesti pohjoismaisessa vertailussa, on kaupunki, jossa ei ole sillä tavalla kiinteistökuplaa kuin joissakin muissa pohjoismaisissa pääkaupungeissa. Ja silloin niin kuin olemme aidosti houkutteleva kohde. Mutta pitää muistaa se, että ei riitä, että rakentaminen vetää. Se on hyvä asia, se työllistää, mutta tarvitsemme muita vetureita. Ja nyt matkailu näyttäisi siltä, että se elike niin kuin tulee niin kuin Helsingin näkökulmasta alkaa olla niin kuin merkittävä teollisuuden ala. Tänä kesänä Helsingissä, niin väitän ihan näin niin kuin empiirisesti, epätieteellisesti, että koskaan ei ole näkynyt niin paljon turisteja kuin tänä kesänä Helsingissä. Se oli aika silmin nähden niin kuin suuri määrä. Viime kesänä oli Gymnastrada, joka toi hyvin paljon turisteja. Että tilastot ei ehkä näytä niin isoa kasvua, mutta Helsingin satama juuri julkaisi tutkimuksen, jossa mitattiin, että kuinka paljon ne matkustajat ja ulkomaan kansalaiset, jotka lähtevät Helsingin satamasta pois, niin kuinka paljon ne ovat jättäneet rahaa Suomeen ennen poislähtöä, tai siinä aikana, kun ovat olleet Suomessa, niin se oli 750 miljoonaa euroa vuodessa. Ja mietti, että minkälainen, kuinka monta työpaikkaa tällä rahalla saadaan, kuinka suuri työllistäjä se on, ravintola, hotelli ja kaikissa toiminnassa, joka palvelee matkailua. Et niin kuin, tavallaan se aika, että me kuvittelemme, että Suomi ei ole matkailumaa, niin se on ohi. Me olemme aidosti kiinnostava kohde mielenkiintoisella Itämeren alueella. Mutta kuitenkin yöpymiset muissa Pohjoismaissa, ne ovat vielä paljon Suomea edellä. Onko kyse kuitenkin ongelma siinä, että ollaan puhuttu, että Suomessa me ei osata markkinoida eikä brändätä eikä myydä. Niin onko siinä vähän, Jaakko, vähän niin kuin ongelmaa, että voitaisiinko me tehdä paljon enemmän houkutellakseen vielä enemmän, esimerkiksi tästä tapauksessa turistimassoja Helsinkiin? Kyllä mä uskon. Voisiko siinä startupita ottaa? Joo, mä uskon, että voisi tehdä aika paljon enemmän. Siis valitettavasti me liian usein näen edelleen sitä, että joulupukkia, tonttuja ja kaikkea semmoista on se, millä myydään Suomea. Se vanha matkailuedistämiskeskus, niin, räppi. Siinä on vieläkin näkee vähän turhan paljon sitä 7-80-luvun tarinaa, mutta ehkä se on menossa parempaan suuntaan ja kyllähän siihen vaikuttaa hirveästi se, että mitä ne kaupungit ja Suomi oikeasti on. Kun ne risteilyturistit ja muut tulee tänne ja oikeasti pyörii Helsingissä tai Jyväskylässä, mutta onko miten tässä näkee mitään mielenkiintoista, ja vietään eteenpäin. Anteeksi, onko tässä mitään mielenkiintoista nähtävissä startup skenen puolella siis se, että jos liittyy niin kuin matkailijoiden houkuttelemiseen, niin onko siellä mitään luvassa hyvää? Kyllä siellä on muutamia aika mielenkiintoisia firmoja, jotka saadaan kuulla ehkä enemmän niistä. Joo, myöhemmin sitten. Just. Niin siis mielestäni on se elinkeinotoiminta mikä tahansa, niin me tarvitaan keihäänkärkiä. Ja mä sanoisin, että tänä kesän ilmiöt, jotka kulkevat nimellä Löyly ja Allas, ja tämmöisiä niin kuin suomalaisista juurista lähteviä innovaatioita, ne on parhaita keihäänkärkiä, jolla me kerrotaan, että miksi tänne kannattaa tulla, miksi me olemme erilainen. Emme me pelkillä maailman brändeillä saa houkuttelevuutta, mutta itse kun jonkin verran Twitteriä esimerkiksi käytän, niin kun laittaa maailman levityksen kuvat, että ainut kaupungintalo maailmassa, jonka edessä on sauna ja uima-allas,
on Helsingin kaupungissa, niin sillä saa yllättävän paljon klikkauksia maailmalta. Siinä vähän tällaista Suomi-poikkeusta niin siis sivuassa. Että myydään itseämme aidosti, tehdään hyvä brändi. Ja tämä koskee tietenkin startup-puolta, että ei ole vaikea kertoa maailmalla, että miksi meillä startup-maailma menee hyvin, kun voi kertoa Supercellista ja Roviosta. No, mutta onko me nyt niin pitkää keppiä tässä, että uskalletaan koskea myös niin kuin siihen Guggenheimiin tässä keskustelussa? Se on vähän erilaista kuin löyly ja sauna, mutta onko tämäkin sellaista näkyvyyttä? Jos puhutaan, että puhutaan siitä, että mikä niin kuin houkuttelee, tekee kaupungista houkuttelevamman. Kyllä tietenkin, jos Guggenheim projektia matkailun kannalta tarkastelee, niin eihän siinä voi olla kuin yhtä mieltä. Eli jos miettii, että meillä on japanilaiset arkkitehdit, Helsinki-Vantaa on Aasian liikenteessä toisiksi suurin hub. Ja me halutaan, että sieltä matkustajat pysähtyvät Helsinkiin ja Suomeen. Tutkimuksissa, tässä sataman tutkimuksessa eniten rahaa käyttävä ryhmä oli japanilaiseksi 900 euroa per jokainen matkustaja, kun tulee tänne. Japanilaisen arkkitehtuurin maailmanlaajuisesti tunnettu museokonsepti Helsingissä, niin ei niin kuin, näitä faktoja näiden taustaa vasten, niin ei voi olla kuin yhtä mieltä siitä, mutta tietenkin sitten Guggenheim-kysymys on huomattavasti yleisessä keskustelussa huomattavasti laajempi, mutta että matkailussa se on aivan selkeää, että aasialaiset turistit, erityisesti japanilaiset, tulisivat katsomaan jo pelkästään japanilaista arkkitehtuuria. 230 kilometrin päässä Helsingistä uskaltaa sanoa, että varmasti sillä olisi merkitystä koko maanvetoon. Niin, se on nimenomaan niin, että menisi tulla siihen, että turha puhua edes niin kuin yksityiskohdista, taktisista yksityiskohdista. Se on niin kuin strateginen kysymys jo Guggenheim tulee vai? Onko näin? Uskaltaako sanoa? Juuri näin. Mutta en ota kantaa tietenkään Helsingin. Jaakko, haluaisi sanoa jotain? Mä olen entinen helsinkiläinen, joka on muuttunut 12 vuotta sitten maalle 100 kilometrin päähän. Ja mä uskallan sanoa tässä kohtaa, että mä kannatan lämpimästi Guggenheimia kyllä. Kyllä se toisi taas yhden syyn lisää tulla Helsinkiin. Hei, tässä pari minuuttia jäljellä vielä. Tämä on lyhyesti Timo, se kysymys vielä, että tässä hienosti symbolisesti kuitenkin Jyväskylä ja Helsinki kohtaavat. NBF, Nordic Business Forum, muutti Jyväskylästä Helsinkiin. Mutta onko tämä nyt kuitenkin tämän kasvukeskusten niin kuin välisen dynamiikan yksi tarina, että oletteko pienemmät kasvukeskukset, vähän kuin jalkapallon näitä tämmöisiä kasvattajaseuroja, että sitten myydään isoimmat tähdet sinne? No, osassa asioista tietysti NBF, tämä tapahtuma muutti Helsinkiin, mutta kotipaikkahan on edelleen Jyväskylässä ja se kertoo tietysti jotain meidän kaupungista. Meillä on erittäin niin kuin toimiva startup-kulttuuri. Yksi Suomen merkittävimmistä tämmöistä startup-yritysten kilpailuista, Kasvu Open, jossa Jaakkokin on ollut mukana. Tänä vuonna 700 yritystä ympäri maan on lähtenyt Jyväskylästä. Mutta varmaan se on luontevaa jo tietyissä asioissa, kun tullaan esimerkiksi tämmöisen tapahtuman kanssa riittävän isoiksi, niin tullaan tänne Helsinkiin. Ei me sen perään ikään kuin, ei siinä mitään perään jääty itkemään. Kehitetään uusi tapahtuma ja voihan se olla, että ne NBF-pojat tekee vielä Jyväskylänkin jotakin. Mutta on vain yksi pohjoisen Ateena ja se on Jyväskylä. Näin se on juuri maailmassa. Nimenomaan. Siis nimenomaan tästä opetuksen, ei velkaantumisen näkökulmasta. Tämä on vain yksi Välimeren Jyväskylä ja se on Ateena Kreikassa, jos käytän sen. Hyvin tiivistä. Hei, ihan lyhyesti, parikymmentä sekuntia aikaa. Sano Jaakko vielä lopuksi. Ihan lyhyt toivomuslista joulupukille. Mitä toivoisit kaupungilta Suomessa, jos nähtee katsoa startup-yrittäjien näkökulmasta? Mä toivoisin lisää samanlaista kuin Maria. Maria on selvästikin tarpeellinen, koska se tuli saman tien täyteen. Me tarvitaan isompia. Ja no, niin kuin sanottu, julkiselta taholta halutaan paikkoja, missä luoda pöhinää. Mutta sen jälkeen katsokaa sivusta ja siellä tapahtuu hienoja asioita. Jaakko Salminen, Timo Koivisto, Jussi Pajunen, kiitos tästä ajatusten vaihdosta. Kiitos. Vaihdetaan miehitystä. Kiitoksia.